No hei, mä olen pappi Riina Laurila ja mä olin tänään pitämässä saarnan tuolla Eurajoen seurakuntakeskus Tapulissa. Eurajoen kirkko ei vieläkään ole remontin jälkeen auki. Kovasti oli tavoite, että oltaisiin saatu kirkko jo tänä sunnuntaina auki, mutta jouduttiin vielä olemaan siellä Tapulilla. Te, jotka ette nyt sitten päässeet sinne saarnaa kuuntelemaan tai muuten vaan haluatte täältä somen kautta seurata päivän sanaa, niin mä teen nyt tällaisen YouTube-videon tästä saarnasta. Päivän evankeliumi on Johanneksen evankeliumin 20. luvusta. Samana päivänä, viikon ensimmäisenä, opetuslapset olivat illalla koolla lukittujen ovien takana, sillä he pelkäsivät juutalaisia. Yhtäkkiä Jeesus seisoi heidän keskellään ja sanoi, rauha teille. Tämän sanottuaan hän näytti heille kätensä ja kylkensä. Ilo valtasi opetuslapset, kun he näkivät Herran. Jeesus sanoi uudelleen, rauha teille. Niin kuin Isä on lähettänyt minut, niin lähetän minä teidät. Sanottuaan tämän, hän puhalsi heitä kohti ja sanoi, ottakaa pyhä henki. Jolle te annatte synnit anteeksi, hänelle ne ovat anteeksi annetut. Jolta te kiellätte anteeksi annon, hän ei saa syntejään anteeksi. Yksi 12 opetuslapsesta, Tuomas, josta käytettiin myös nimeä Didymos, ei ollut muiden joukossa, kun Jeesus tuli. Toiset opetuslapset kertoivat hänelle, me näimme Herran, mutta Tuomas sanoi, en usko. Jos en itse näe naulanjälkiä hänen käsissään ja pistä sormeani niihin, ja jos en pistä kättäni hänen kylkeensä, minä en usko. Viikon kuluttua Jeesuksen opetuslapset olivat taas koolla ja Tuomas oli toisten joukossa. Ovet olivat lukossa, mutta yhtäkkiä Jeesus seisoi heidän keskellään ja sanoi, rauha teille. Sitten hän sanoi Tuomaalle, ojenna sormesi, tässä ovat käteni. Ojenna kätesi ja pistä se kylkeeni. Älä ole epäuskoinen, vaan usko. Silloin Tuomas sanoi, minun Herrani ja Jumalani. Jeesus sanoi hänelle, sinä uskot, koska sait nähdä minut. Autuaita ne, jotka uskovat, vaikka eivät näe. Monia muitakin tunnustekoja Jeesus teki opetuslastensa nähden, mutta niistä ei ole kerrottu tässä kirjassa. Tämä on kirjoitettu siksi, että te uskoisitte Jeesuksen olevan Kristus, Jumalan poika, ja että teillä, kun uskotte, olisi elämä hänen nimensä tähden. Tänään tietenkin ajankohtainen aihe on Paavi Franciscus. Paavi Franciscuksen hautajaisia vietettiin eilen lauantaina Roomassa ja seurasin niitä televisiosta. Paavi Franciscus halusi itselleen paavinimeksi Franciscuksen, Franciscus Assisialaisen mukaan. Franciscusta nimitettiin nimellä Jumalan pieni köyhä. Hän oli myös eläinten suojeluspyhimys. Paavi Franciscus halusi keskittyä erityisesti luonnonsuojeluun ja ilmastonmuutoksen torjumiseen ja köyhien auttamiseen. Paavi Franciscus ei nostanut itseään muiden yläpuolelle, vaan halusi tehdä hyvää yhdessä muiden kanssa. Hautajaismessun saarnassa kardinaali Giovanni Battista Re kertoi Franciscuksesta, että hän oli hyvin spontaani ihmisten kanssa. Hän oli kuulemma joskus jossain seurueessa ja silloin satoi kaatamalla. Ja Paavi Franciscus oli ainoa, jolla oli katos yllään. Ja silloin hän halusi olla kuten muutkin ja hän astui itse sieltä katoksestaan myös sateeseen. Battista Re kertoi myös saarnassaan siitä, miten lämmöllä Paavi oli ottanut vastaan pakolaisia ja osoittanut armollisuutta heitä kohtaan. Ja siinä kohtaa hautajaisväki aplodeerasi saarnalle. Paavin hautajaisessa oli väriloistoa, kultaa ja kimallusta. Toisella puolen toria oli valtiopäämiehet mustissa puvuissa ja toisella puolen kardinaalit punaisissa. Punainen väri on perinteisesti ollut sellainen kallisarvoisin väri.
Ja punainen väri myös muistuttaa Jeesuksen verestä ja kardinaalia se muistuttaa marttyyrivalmiudesta. Marttyyrit ovat niitä ihmisiä, jotka ovat kuolleet uskonsa puolesta. Punainen on marttyyrien väri. Hautajaisessa rukoiltiin Paavi Fransiskuksen puolesta ja myös pyydettiin Paavi Franciskusta rukoilemaan meidän puolestamme ja koko maailman puolesta ikuisuudessa. Paavi Franciscus oli sanonut, että meidän kaikkien pitää viedä eteenpäin toivon soihtua. Hautajaisessa oli rukouksia monella eri kielellä ja sitä ranskankielisestä rukouksesta onnistuin poimimaan yhden lauseen Lumière de la paix, rauhan valo. Pietarin kirkolla oli paljon valtionpäämiehiä ja kiinnitin huomion siihen, että Suomen presidentti, tämä meidän oma presidenttimme Alexander Stubb oli siinä Donald Trumpin vieressä ja se johtui kuulemma siitä ranskankielisestä istumajärjestyksestä. Eli Yhdysvallat on ranskan kielellä États-Unis ja sitten Estonia oli siinä ennen ja sitten on Yhdysvallat ja sitten tulee Suomi, Finland. Eli se meni niin, että Estonia, sitten États-Unis ja Finland. Ja sitten Suomen toisella puolella niin sitten F-kirjaimena niin ikään Ranska eli France ja siinä istui sitten presidentti Emmanuel Macron. No, tämä Donald Trump lienee yksi kuvatuimmista henkilöistä siellä hautajaisissa, niin niinpä myös meidän presidenttimme Alexander Stubb pääsi televisiokuviin aika usein. Nämä Paavin hautajaiset oli sillä tavalla hyvin koskettava hetki, että se tarjosi sellaisen rauhoittumisen hetken myös poliittisille johtajille. Ja ajatus siitä, että valtionpäämiehet nauttivat yhdessä ehtoollista, niin se muistuttaa meitä siitä, että on olemassa jotain suurempaa kuin nämä poliittiset myllerrykset. Paavi kuoli toisena pääsiäispäivänä 21. päivä huhtikuuta 2025. Tämä oli erittäin merkityksellinen päivä. No ensinnäkin hyvin merkityksellistä on se, että oli pääsiäinen. Ja sen lisäksi nyt on vielä katolisen kirkon riemuvuosi. Ja Paavin kuolinpäivä oli myös Rooman perustamispäivä. Romulus perusti Rooman 21. päivä huhtikuuta 753. Paavin lähtö tästä maailmasta oli Jumalan kädessä. Seuraava paavi valitaan konklaavissa, joka alkaa 6. toukokuuta. Päivän evankeliumi puhuu epäilevästä Tuomasta. Tuomas ei uskonut Jeesuksen ylösnousemukseen, ellei saanut todisteita. Ja Tuomas on esimerkki. Tuomas on aina ollut sellainen esimerkki ihmisestä, joka epäilee Jumalaa. No mä katsoin erään semmoisen YouTube-videon, se oli tosi koskettava YouTube-video, missä niin ikään tämä Paavi Franciscus oli. Siinä oli semmoinen pieni poika, Emmanuel, ehkä noin 6 vanha. Ja hän meni itkien siihen Paavin syliin ja kysyi Paavilta, että minun isäni kuoli vähän aikaa sitten ja hän ei uskonut Jumalaan. Voitko sinä, Paavi, kertoa minulle, onko isäni taivaassa? No Paavi Franciscus vastasi siihen, että sinun isäsi on antanut kastaa kaikki 4 lastaan. Hänellä oli myös sisaruksia, heitä oli 4. Niin Paavi sanoi, että jos sinun isäsi on antanut kastaa 4 lastaan, vaikka hän ei uskonut Jumalaan, hän oli hyvä mies. Paavi vielä sanoi, että ei ole helppoa sellaisella ihmisellä, joka ei usko Jumalaan, kastaa lapsiaan, koska se on oikeastaan helpompaa sellaiselle ihmiselle, joka uskoo, kuin sellaiselle, joka ei usko. Ja Paavi Franciscus siellä paikalla oli paljon lapsia, muitakin lapsia kuin tämä Emmanuel. Ja sitten hän sanoi vielä, että tällä isällä on ollut hyvä sydän. Tämän pojan isällä on ollut hyvä sydän. Ja sitten hän kysyi niitä lapsilta, haluaisiko Jumala erottaa tämän lapsen, tämän miehen itsestään. Haluaisiko Jumala mukaan, ettei Jumala haluaisi olla tämän miehen yhteydessä, niin lapset vastasivat kaikki, että ei tietenkään. Ja tämä
Ja Jumala ei hylkää sellaista ihmistä, joka on ollut hyvä. Ja tämä mies on ollut hyvä. Ja lapsetkin huusivat, että ei, Jumala ei hylkää tätä Emanuelen isää. Ja Paavi Franciscus sanoi siihen vielä, että Jumala on varmasti ollut hyvin ylpeä sinun isästäsi. Ja se on tärkeää, että hän on antanut kastaa lapsensa. Ja tämä on myös Jumalalle tärkeä asia. Ja Paavi sanoi vielä tälle pojalle, että tässä on vastaus sinulle, Emanuel. Puhu isällesi ja rukoile isäsi puolesta. Ja jos me mennään takaisin tähän kertomukseen vielä Tuomaasta, niin Tuomas oli kuitenkin ihan yhtä rakas Jeesukselle kuin ne muutkin, hänen opetuslapsensa ja muutkin oppilaansa ja seuraajansa, vaikka se usko sillä Tuomaksella olikin heikko. Tällaisia ajatuksia mulla oli tänään saarnassa ja sitten vielä sen jälkeen lähdin sieltä tonne Luvian kirkkoon ja siellä oli konfirmaatio, missä mä olin avustavana pappina. Tänään on myös veteraanipäivä ja siellä oli sekä Eurajoen päässä oli myöskin, käytiin sankarihaudoilla. Mä en itse ollut siellä, vaan siellä oli pappina sitten Olli-Matti Vuori ja kanttorina Markku Vileen. No me sitten Markun kanssa Markku oli sitten myös Luvian päässä, me käytiin sen konfirmaation jälkeen myös sitten Luvialla sankarihaudoilla ja vietimme siellä hetken kunnioittaen niitä ihmisiä, jotka ovat aikoinaan meidän sodissa taistelleet. Se on todella tärkeää, että me muistamme niitä ihmisiä, joiden ansiosta meillä on itsenäinen Suomi. Oikein hyvää pyhää teille kaikille.